Ennen avaruustieteen kehittymistä jotkut ihmiset pitivät Raamattua mytologiana. Nykyään tiede kuitenkin todistaa, että Raamattu on totta. 3500 vuotta sitten pronssikauden käsitys universumista oli kaukana totuudesta. Muinaiset intiaanit uskoivat, että pyhät eläimet tukivat maata. Muinaiset sumerit ajattelivat, että avaruus on litteä. Ihmiset eivät voineet edes kuvitella, että maa on olemattoman päällä. Jobin kirjassa, joka on kirjoitettu 3500 vuotta sitten pronssikaudella, oli jo kirjattu nykyaikaisen tähtitieteen tiedot. Hän ripustaa maan olemattoman päälle. Raamattu kuvaa maata kuin siitä olisi otettu kuva satelliitista. Jobin kirja kirjoitettiin 3500 vuotta sitten pronssikaudella. Yllättävää kyllä, nykyaikaisen tähtitieteen tuntemus on kirjattu pronssikaudella kirjoitettuun Jobin kirjaan. Nykyaikana on yleistä tietoa, että maa leijuu avaruudessa. Mutta oliko se myös yleistä tietoa pronssikaudella? Vuonna 1687 Isaac Newton löysi universaalin painovoiman lain ja todisti, että maa leijuu avaruudessa. Siihen asti ihmiset eivät uskoneet, että maa on olemattoman päällä sanoja, jotka on jo kirjattu Raamattuun. Tieteen kehittyessä se kuitenkin todisti, että Raamatun kirjoitukset olivat totta. 3000 vuotta sitten Raamattu kirjasi myös auringon kierron. Se on kuin hääkammiosta lähtevä sulhanen, se riemuitsee kuin sankari juostessaan rataansa. Se nousee taivaiden ääristä ja kiertää niiden toisiin ääriin. Kuitenkin vasta 1900-luvulla ihmiskunta huomasi, että aurinko kiertää galaksin ympärillä. Bertil Lindblad todisti, että aurinko kiertää noin 250 kilometrin sekuntinopeudella. On todistettu, että Raamatun kirjoitukset auringon kierrosta ovat oikeita. 3500 vuotta sitten Raamattu kuvaili oikein maan sisäisen rakenteen. Maasta kasvaa leipä, mutta maan uumenet mullistetaan kuin tulen voimalla. Maantieteen perusymmärrykseen kuuluu, että maan alla, jossa me seisomme, on kerroksia palavaa nestemäistä magmaa. Ennen 1800-lukua ihmiset kuitenkin pitivät Jumalan sanoja siitä, että maassa on tuli hölynpölynä. Se johtuu siitä, että maan sisäinen rakenne löydettiin vasta 1900-luvulla. Tieteen kehityksen kautta on todistettu, että Raamattu on totta. 3500 vuotta sitten kukaan ei tiennyt veden kiertokulusta. Veden kiertokulku on kuitenkin kirjattu 3500 vuotta sitten kirjoitettuun Raamattuun. Hän vetää ylös vesipisarat, tiivistää sumun sateiksi. Pilvet sitä vuodattavat, valuttavat ihmispaljouden päälle. Veden kiertokulussa on kolme vaihetta, haihtuminen, tiivistyminen ja sadanta. Aurinkoenergia haihduttaa miljoonia tonneja vettä joista ja valtameristä. Kun nämä höyryt tiivistyvät, niistä tulee pilviä. Ja kun pilvien höyryt törmäävät toisiinsa ja muuttuvat vesipisaroiksi, sataa.
Veden kiertokulku oli tuntematon 1500- ja 1600-luvuille asti, jolloin Pierre Perrault ja Edmund Mariotte löysivät sen kokein. Tieteen kautta on myös todistettu, että Raamattu on totta. Jotkut historian suurimmista tiedemiehistä olivat täysin vakuuttuneita siitä, että Jumala on olemassa ja että Raamattu oli totta. Jumala, joka on hyvä, loi maailmankaikkeuden järjestyksen meitä varten. Kaunein auringon, planeettojen ja komeettojen järjestelmä voi syntyä vain älykkään ja voimakkaan olennon neuvoista ja vallasta. Ja hänen valtansa tähden häntä kutsutaan Herra Jumalaksi. Tieteelliset löydöt paljastavat universumin, joka sopii uskonnollisiin näkemyksiin. Siksi Raamattu on totta. Se sisältää merkintöjä tieteellisistä tosiasioista, jotka edelsivät niiden löytämistä nykyaikana. Kaikki valtias on riittävästi osoittanut suuruutensa sekä kirjoituksissa että tieteessä. Ongelma ei ole Jumalan puute, vaan pikemminkin meidän hämäryytemme. Meidän täytyy uskoa Raamattuun, koska se on ainoa kirja, joka voi johtaa meidät pelastukseen.